Hei! Tutustumme Kodu Game Lab opetusvideoiden tässä osassa erilaisten vihollisten ohjelmoimiseen ja luomaamme pelimaailmaan. Aloitamme vihollisten ohjelmoimisen menemällä tänne ukkelin tai ukkelin pään näköisen kuvakkeen kohdalle. Painamalla A:ta pääsemme jälleen valitsemaan paikkaa, jonne vihollisen haluamme luoda. Voimme tietenkin muuttaa vihollisten sijaintipaikkoja myöhemminkin. Valitsen nyt, että haluan tänne ensimmäisen pelaamistani vaikeuttavan vihollisen. Painan A:ta ja pääsen valikkoista voin valita, minkä tyylisen vihollisen sinne haluan luoda. Täällä on hyvin paljon erilaisia vaihtoehtoja. Osa näistä toimii vedessä paremmin kuin ehkä muualla, kuten nämä kalat tai vene tai sen tapaiset tai medusa. Osa on tällaisia maalla liikkuvia, joita nyt voisin ensinnäkin tänne luoda. Voisin luoda tämmöisen jonkinlaisen kilpikonnaa muistuttavan hahmon. Painan tässä kohtaa A:ta ja huomaan, että hahmo ilmestyy tänne pelimaailmaan. Voi jälleen vaihtaa hahmon väriä, tai ainakin tuo kilven väriä, liikuttelemalla ristiohjainta oikealle ja vasemmalle. Valitsen nyt tällaisen ihan valkoisen pelihahmon. Voi liikutella pelihahmon sijaintia ylös tai alaspäin ristiohjainta painamalla. Kun hahmo on sininen, pystyn muuttamaan sen kokoa painamalla ristiohjainta ylös tai alas. Tyydyn nyt tämmöiseen aika neutraalin kokoiseen hahmoon, joka liikkuu tällä lailla aika lähellä maan pintaa. Mutta jos tarkkoja ollaan, niin nyt luotu hahmohan ei tee vielä oikeastaan yhtään mitään, koska sitä ei ole ohjelmoitu. Joten voisin ohjelmoida tänne jotain komentoja. Painamalla Y pääsen valikkoon, jossa voin ohjelmoida pelihahmoa tekemään haluamiani asioita. Painan täällä kohdassa When A:ta ja menen täällä kohtaan More. Ja valitsen täällä, että haluan, että hahmo tekee aina jotain. Ja kohdassa Do menen tänne kohtaan Actions tai Move. Ja täältä, että vaikkapa Wonder. Pelihahmo tosiaan voi tehdä hyvinkin monenlaisia asioita, mutta päädyin nyt varsin sattumanvaraisesti valitsemaan, että pelihahmo aina liikkuu vaellellen. Ja voisin lisätä vielä, että kun pelihahmo vaikkapa näkee tuollaisen koduhahmon ja täältä optionsista, että vaikkapa lähellä, niin tämä kilpikonna ampuu vaikkapa tuollaisen ohjuksen tätä koduhahmoa kohti. Nyt minulla olen siis luonut tänne pelihahmon lisäksi toisen hahmon, joka yrittää tehdä elämäni täällä vaikeammaksi. Näitä vihollishahmoja pystyy sitten tietenkin kopioimaan aivan kuten kaikkia muitakin luotuja objekteja. Voisimme nyt kokeilla, kuinka luomamme vihollinen toimii. Eli painan nyt back-nappulaa peliohjaimesta, jolloin pääsen tänne päävalikkoon ja painan täältä kohtaa Play Game ja A:ta. Kuten huomaamme, pelihahmo lähti vaeltelemaan, mutta nyt se lähti vaeltelemaan poispäin minusta ensi alkuun, mikä on tietysti periaatteessa hyväkin asia. Menen tahallani lähemmäksi luomaani vihollista ja huomaan, että nyt tämä luomani vihollinen
todellakin ampui minua kohtaan tuollaisen ohjuksen. Tämä vihollisen voi ohjelmoida myös kulkemaan tiettyjä liikeratoja. Ensin minun täytyy luoda tänne sellainen polku, joka löytyy tämän samaisen peliluontihahmon valikon alta. Eli menen täältä tämmöisen pallukka-rihmaston näköiseen kuvakkeeseen ja painan siinä A:ta. Valitsen täältä tämmöisen plane-kohdan ja voin nyt luoda tänne tällaisen reitin, jota pitkin tämä vihollinen kulkee. Ja liikuttelemalla vasenta tattiohjainta voin valita paikan, johon haluan seuraavan tällaisen kiintopisteen asettaa. Ja painamalla A:ta lukita sen ja tämän jälkeen jatkaa liikeradan luomista. Näin. Kun olen valmis, voi painaa B-nappulaa, jolla luominen lakkaa. Nyt on takaisin tänne luomaani viholliseen, painaa täältä Y:tä ja vaihtaa tähän, että vaeltelee epämääräisesti minne sattuu kohtaan, että aina move eli liiku ja on path eli tuollaisella luomallani polulla. Tämän luodun polun värillä voi olla merkitystä, jos näitä luotuja hahmoja on hyvinkin paljon. Nythän tämä luomani polku on tällainen valkoinen, joten voi listata tänne vielä tarkennuksen, että nimenomaan valkoista polkua pitkin. Eli voimme nyt kokeilla, miten tämä toimii, eli painamalla B taas takaisin päävalikkoon ja valitsen täältä nyt Play Game-kohdan. Näin. Huomaamme, että luomamme vihollinen liikkuu täsmälleen ohjelmoimamme pelirataa pitkin.